Äskeiset äänimerkit oli toteutettu isoilla, suurilla tietokoneilla, jotka ovat erittäin kalliita ja vaikeita käyttää. Tämä systeemi tässä on taas mikrotietokonepohjainen sähkösoitin, eli syntetisaattori. Tietokone lukee nopeasti, mitä koskettimia täältä näppäimistöltä painetaan, ja sen jälkeen soittaa ne kovanisien kautta aivan normaalin tapaan. Samalla se näyttää kuvarulla, mitä säveliä soitetaan. Tässä on C, D. Harjaantunut silmä pystyy näkemään suoraan näistä väreistä, mitä säveliä soitetaan. Tämä sisältää myöskin moniraitanauhurin, eli tämä mikrotietokone leikki olevansa 16 raita nauhuri. Tämä tarkoittaa sitä, että me voimme laittaa yhtäaikaisia ääniä 16 kappaletta, soittaa ne kukin erikseen sisään ja tietokone sen jälkeen soittaa ne kaikki yhtä aikaa. Tällainen nauhoitus voi toimia jonkin musiikkiesityksen taustana tai olla suoraan itsenäinen esitys. Nauhoittaminen tapahtuu sillä tavalla, että ensiksi valitsemme vaikkapa raita yhdelle jonkun määrätyn soitinvärin, joita tässä on 10 kappaletta yhtä aikaa käytettävissä. Ja otan tässä tapauksessa vaikkapa tämä urku. Ja kerromme, että haluamme nauhoittaa. Ja sen jälkeen kone kysyy, missä metronomitempossa. Ja ilmoitamme sille metronomitempon ja pyydämme antamaan alkutahtien määrän. Ja sen jälkeen, kun haluamme kuunnella tämän esityksen, pyydämme sitä soittamaan tämän teoksen. Erikoista tässä on se, että tässä pystyy soittamaan myöskin yhtä aikaa tämän äskeisen soitetun